Filppula ovat vastakkain. Peltonen häiritsee sen verran, että Filppulan syötöstä ei tule riittävän tasokasta. Kiekko siihen maalin eteen. Kilpeläinen ei reagoi tähän irtokiekkoon ja IFK:lle on tarjoutumassa tässä paikka. Ja nyt täytyy sanoa, että tätä tilannetta meikäläinen ei sitten meni täysin ohi. Onko se Nurlund? Siinä Ville hakee kiekko, heittää sen maalille. Mites sitten suoraan päähän? Suoraan päähän. Nyt lähti tuota... Onko niin, että Nurlund hyppää siinä vielä hiukan aikaisemmin, että tuota... Tää on kova juttu. Tämä on juuri se skenaario, josta puhuit studiossa, niin toteutuu. Eli Villelle ei tässä kukaan halua enää ei, mitään. Ei todellakaan. Hyvin dramaattiselta näyttää tässä. Tämä. Kyllä se on suoraan päähän. Ja taisi olla muuten jalat ilmassa, niin kuin sanoin. Jos siinä on hyppy vielä, niin tuota, nyt tulee kyllä sanktiot. Nyt tulee kyllä paljon. Tämä on vahinko, tämä on huono asia. Tämä kausi on ollut kyllä, voi hyvänä, kyllä karmeudessaan ihan omaa luokkaansa. Ja siinä mielessä tämä on ihan jatkoa vaan kaikille tapahtumille tällä kaudella. Ja miten tämä nyt sitten vaikuttaa tämän pelin jatkoon? Voi hyvänä aika. Tätä ei kyllä. Kyllä on kyllä ihan sekaisin. 27 Nurlund. 5 plus 20 tästä. Mutta tätä episodia kukaan ei halua nähdä. Ei todellakaan. Tämä ei ole kenenkään etu. Tässä se nyt nähdään vielä kerran. Tulee tuota, siitä Ville heittää. Sitten hän on kiekottomana ja sitten tulee kyllä ihan suoraan päähän. Ihan suoraan päähän. Jääkiekkokaan ei kyllä olisi tarvinnut tätä tilannetta, siis kerta kaikkiaan, totta kai Ville Peltonen nyt viimeksenä, mutta tuota, kaiken kaikkiaan erittäin ikävä asia, todella. Myöskin tälle pelille. Siinä Ville hakee kiekko, heittää sen maalille, mites sitten suoraan päähän. Hyvin dramaattiselta näyttää tämä. Kyllä se on suoraan päähän.